Nimeni on Pentti Rautajärvi ja tapani tulette tuntemaan. En tule olemaan mikään lempeä opettaja. Vaadin ennen kaikkea reippautta ja järjestystä. Aloitamme koulutyön virrellä ja rukouksella. Virsi, kirjat esiin. Virsi 459, toinen säkeistö. Noustaan. Valmiina. Oi. Sen kaksi, kolme. Ryssän vallan aikana on Suomen kansa veltostunut. Saksan kansa on voimakasta. Laulua! Kytösavun aukeilla mailla on kansami aina on vaalinut vapauttansa. Vannoivat näin pojat urheat siellä. Orjuus pois vaikka menköön henki. Niin kuin mennyt on, niin siihenkin. Vasen kaksi, kolme. Istu. Ja nouse uudestaan, niin kuin sotaväessä. Istu. Nouse! Istu! Istu! Nouse! Vai niin? Juoksi kolme kertaa koulun ympäri. Kuusi kertaa! Mitä sinä teet? Puukko tänne! Nuole sitä niin kauan kuin se lähtee! Nuole! Nuole! No, tuleeko siitä mitään? Martti Kitunen, istu. Hän oli suomalaisen erämiesperinteen suuria edustajia. Sääkös sä olet opettaja? Minä olen. Pitäiskin panna sut sitten nuolemaan seinään. Minkä ulos te häiritsitte opetusta? Ulos, minä sanoin! Sano vaan, että mun poikaan ei kajoo. Nyt etkä vasta. Tulkohan katsomaan. Katsokaa. Tiedättekö, mikä tuo on? No kyllä kai mä nyt vitun tähän ikään on tunteoppinut. No varmasti, kun poika tuossa jäsen myöskin tuntee. Kuulkaas, te olette kieltänyt poikainen olemasta uskontotunneilla. Kiellä niin. Opita vaan kauniisti pojalle sivensoppia. Uskonnolla ei mun mukuloitani pimitetä. Mutta huvikaani hengen minä hänestä kitken. Ja voi käydä vielä niin, että isäkin saa opetuksen. Valtu Leppänen, mene taululle. Enkä mene! Mitä sinä sanoit? Helvettiä, kun mua opettat, kun se saatana hyvin tietti, ettei musta kirjoitusmies tuu. Smalt koskin tosta pese! Tule heti takaisin! Haista sinä saatana lahtari paska! Sinä lähdet kasvatuslaitokseen! Mene kotiisi!